Se on Robin kryptoverotus.fi-palvelusta tässä moi. Tällä videolla mä näytän sulle, että miten sä saat CoinMotionin verotuksen hoidettua tosi helposti. Ja tässä oikealla mulla on kryptoverotus.fi avattuna ja kirjautuneena sisään. Ja täältä mä haluan valita CoinMotion, josta aukeaa sitten ohjeet siihen, että miten CoinMotionista ladataan toi tapahtumaraportti, missä on kaikki tiedot kryptokaupoista. Tässä vasemmalla mulla on CoinMotion auki ja mä oon kirjautuneena sisään. Eli mä voin mennä tästä käyttäjävalikosta ja valita raportointi. Klikkaa lataa tapahtumaraportti ja tallentaa sen mun koneelle. Ja sit kun mulla on se koneella, niin mä valitsen sen tiedoston ja raahaan sen tänne kryptoverotukseen. Noin. Ja se onkin siinä. CoinMotion tiedot on tuotu tänne kryptoverotukseen. Täältä pystyy katsella niitä, tarvittaessa poistaa tiedoston, jos tuli ladattua väärä tiedosto. Ja sitten kun sä oot tuonut kaikki tapahtumat kaikista palveluista, niin sä voit jatkaa verojen laskentaan ja tarkistelemaan niitä laskelmia. Näin helppoa se on. Ei muuta kuin tekemään.